Hei! Terve! Iika ja Lisu, ihan paras pelisarja tässä taas, terve. Me joudutaan vieläkin käymään töissä. Niin. Ja me ei niinku ymmärrä, että me on tehty monta jaksoa YouTubeen ja me ei vieläkään olla miljonääri. Että mikä tässä niinku... Mutta ei se varmaan auta kuin panoksia kovemmalle ja siksi niin. Meillä onkin tänään chili-haaste. Lisu ottaa tässä tuosta on. Maailman helposti vahvinta 8 chiliardia Scoville asteikolle, niin... Oli saatana! Kun polttaa! Aivan liikus! Muurahaisia suussa! Ja pelinä meillä on sitten tänään A Bastard Stain. Mukavia hetkiä teille kaikille. A Bastard Stain. Story mode. All right. Save tarina alkaa. Oho. Kyllä level 1 village. Tuosta se lyö tuolta toiseen olaan yli ja tuosta sitten. Oho. That's kind of nice. Mm. Tuosta se sitten tekee tämmösen Dark Souls pyörähyksen. Ja se on ihan älyttömän pitkä keppi. Kato. Perkeli. Se alkoi heti, että älä yhtään alaa. Ja kun mun pitää mennä tästä ohi, että se voi lyö mua kepille. Se meinaa kuule heti lyö. Ai saakeli. Miten mun pitäisi päästä tuolle? Ai niin, mä voin blokata tälle. No, joo, okei. Oho, tulee heti. Mistä sillä on lujaa tahti hakaat? Ja sulla lähtee henki ihan kuule. Hitto, okei. Ai seisoo vai oottaa, että saa hakata jonkun. Kuumottava jätkä. Niin. Ai niin se... Niin kun se pitää blokata eri suuntaan niin. Aina. Hitto, kun on vaikea. Oi! Eka vihollinen nöyryyttä. Vasemmalta keeltä ja oikealta keeltä tuossa, niin nekin pitää vielä eri suunnat. Mm. Niin se pitää niin katsoa kummalta olalta se lyö. Herra jestas. Joo, okei. Se lyö tonne alas ja... Ja väärältä puolta. Miksi se on noin valpas? Miksi se ei voi niin. Vähän päissä? Niin, niinpä. Sä oot melkein lyötin etäisyydellä. Melkein pääsit jo lyömään. Kokeilepa sinä. Oho, nice! Hyvä Lisu. Oi, täällä on talikko. Ui, saakeli! Sä taas mennä rikki. Lehmä. Mä yritän lyödä sitä. Kato, nyt ne juoksee siellä minun edessä. Tuleeko ne uudesta? Voi perkele. Ei! Hyvä tuo animaatio. Mä tykkään, niin, miltä tää näyttää. No heti. Feissi. Hyvä. Yes. Ei auta. Ei. Alright. Oi! Noi! Sumpua. Ui, jätkähän pisti. Noi. Lyököhän tämäkin yläkautta? Alka. Ei. Nyt se tuolla on oikealla, nyt se vaihtaa vasemmalle, nyt sillä on ylhäällä. Perse! Ja lehmät. Lehmät tulee vielä häpäisemään sun ruumiin. Ja lehmät. Sun vuoro. Noniin. Kusita. Nyt on kyllä huonot helat tähän. Oh, kirkko. Hieno. Ei! Perse. Niin, paska homma. Ei. Sain vaan uudestaan turpa. Jäi niinku... Pää toisen perässä. Niin, sentipede. Nauta sentipede, kun tulee kippuri. Näin, oi. Nyt vaan rohkeasti. Se ei ole tässä niinku rohkeudesta kiinni. Nyt menee ihan kohtuun. Tuossa näyttää suuntaa, sitten on ovi ja lopussa on paska. Mm. Se on tämän pelin juoni, jos sun pitää päästä paskalle. Mm. Joo. Tappake tulee ihan varmasti nöyryyttä. Joo, osu. Näitä jotain. Tuohan se vanha mies Matt Harrison. Anna Sepolle turpaa. Eikö miksi? Älä anna Sepolle. Mä luulen, että sä pääsit kuolemaan niihin kolmeen. Ei. Hieno väistö kyllä. Noi!
Siinä näytettiin, tästä tulee sun paras rani. Nyt, nyt. No niin, mäkin vähän hyppään. Noin. Seppo kakkosella mitään saamaan, kun lisu on liekes. Oho, no vähän oli Sepolla saamaan. No vähän, mitäs ihan, aika paljon. Ihan kotella pisti. Ihan pisti, 100-0. Miksi? Pena. Oho. Nyt ne kolme lehmää, mitenkäs nämä? Huonosti. Hyvä. Nice. Ui, ui, ui. Vielä yksi, vielä yksi. Vielä yksi. Ensis. Nice. No nyt pitäisi tulla jotakin uutta. Oho. Kato, hehaltti oh. Onko? Ei, kaikkia olisit mennyt se hehaltti, vaan ei. No se on myöhäistä nyt. Joo, mustaritaari. En mä voi katsoa, minkä nykyinen ne. Tuo miekka on. Mm. Oi, oi, oi. Jes, sen tää rupii niinku sujuu. Ai mun haastu. Lähtöikö ihan ykköselle? Ei lähty. Eikä kolmoselle? Ei lähty ollenkaan. No mä en vaan kyllästy tuohon pappaan, tuo aivan mainio. Voi per... Noi! No, siinä vaan meni kuule lihoiksi HK:lle, kun ei niin suoraan. Ei helvetti. Sitten vyörähtää pois. Eikä sai siihen osu. Old man Jenkins. Joo. Hei, ehkä se kompastuu noihin autoihin. Ei se näyttää olevan immuuni sille. Niin, joo, perle. Noin. Yeah. That's how you do it. That's how it's done. Aha. Hyvä. Nice. Nyt meikä saisi ihan kaksosumaa. Tää on mahtavaa. No nyt lyönti. Noin. Hitto, mulla on käjet hikiset. Hitto! Nyt on, menee aika hyvin. Oi hitto. Ei, ei. Tää on vielä ihan mahdollinen. Tää on vielä. Hyvä, hyvä. Ei! Perse, se oli lähellä! Se oli lähellä! Jumalan kautta se oli lähellä! Hitto, minä olen vihainen. Myönnä. Ota nää pari rundia, mä vähän. Kuivaako tuota ohjaa ensin, ennen kuin annat sen minulle. Mutta mulla ihan oikeasti kostu käet tuolla. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Saanko mä jatkaa vielä? Mä... Joo, tai, mä joo, joo, joo. Eikö mä ajattele, I don't wanna lose my grip, man. I need to kill your sweaty grip. Vai tällä tavalla. Pat, niinku... Käytä mäkin pakko mieltä, eikö se on nyt pakko vaan päästä läpi? Niin, niin, en tiedä. Kattelisin niinku elämässä oikeesti jaksaisi tällä tavalla painaa jotain asioita. No miten ihan hyvästä olisi monessa asioissa? Nyt lyönti. Ois mennyt blokaa. Ai perse, kun jäin tuohon töröyttä, idiootti. Noin. Hyvä. Katsotaan nyt tuo. Vielä kerran. Jep. Yes! Noin! Ime meisseli ja mustaritari. Defeat in film. Aaaaah! Huhhuh! Tässä optiospalkinto continue. Näin. Tuo oli kova. Kyllä. Ai ai. Tuo oli kova. Kumarran. Kiitos, kiitos. Ja kato ruu. No niin, kiitos. Tuo on muuten jalmo, sun täytyy lyödä siihen peitseen ja sitten siihen jätkään. Noin. Okei. Okay.